Didi ja morjesta vaan tässä silleen kaiken karvaiset katsojat. Tämä on pikatesti. Tässä videossa ei puhuta mitään turhaa paskaa. Tässä pikatestissä kenties maistellaan erittäin. Herkkujen herkkua, kenties ehkä. Kurkumashot. Inkiväärisotti. En toki tiedä, että onko kukaan nähnyt noita, paitsi mä oon nähnyt nää ensimmäisen kerran vasta nyt hiljattain, niin mä ajattelin, että kun mä nyt näistä niin kovasti tykkään näistä aineista, niin pistetään testiin. No joo, tuota näin. Aika inkiväärinen haju on, että eikä siinä ääntä kohti. Hyis. Polttaa ihan kivasti kurkkoa. Tai joo, en mä tiedä. Ehkä inkiväärin rakasteen löystiin varmaan tosi kivaa. Eipä siinä mitään. Ainakin varmasti flunssanoidet lähtee tällä. Mä en tiedä, onko näillä tarkoitus joku laittaa johonkin teehen tai tämmöstä tai joku juttuihin, en tiedä, mutta kumminkin semmonen sieltä. Sitten vielä toinen päälle. Eli kurkuma. Ja kohti ääntä, tai ääntä kohti. Hyis. Hyi. Tämä oli aivan hirveetä. Maha tykkää varmaan tästä. Tai kai siinä. Pistäkää nyt ihmeessä peukkaa tällaisen laadukkaalle videolle oikeesti. Pikatestissä siis inkiväärisotti ja kurkumasotti. En tiedä, mihin nämä oli tarkoitukseen, mihin tarkoitukseen nämä ovat, mutta ei ainakaan mun juttu. Mikä siinä? Tämä oli sellainen pikatesti. Tässä oli paljon järkeä, vai mitä? Eikä muuta. Pistä ihmeessä pistä nyt ihmeessä sitä, mikä tää nyt on, peukkua. Mä en oo hetken tehnyt videota, mä en tiedä, miten näitä enää tehdäkään. Mutta joo. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!